ei kyllä sen vahvilta osa-aluetta, mutta tänään mä leikin vähän Nikoa, otan kameran matkaa ja lähdetään kuvaan vähän moottorin kasausta tuonne Nurmisen pajalle erinäisten insidenssien jälkeen. Katsotaan miten tämä vaikea pestini sujuu. Niiko voi alkuun tähän editoida kaikkiin sellaisen juttuun, mitä se säätää näille videoille. Ensin mennään tänne, ottakaa se hetki. Ensin mennään tänne mun tuulen nopeille kit-autolle. Ovet auki. Tiks. Huomenta, James. No ei mitään, huomenta, mitä me tänään säädetään. Hei, James, meidän pitäis mennä tuonne Nurmisen moottoripajalle. Asia kunnossa, Sami. Ei kun munhan pitää käydä hakea kahvia matkalla. Sen verran pitää pysähtyä. Tuulen nopealla teleporttauksella teleporttasin itseni kivistämään neste Burger King. Täällä olisi ollut myös itse pesu. Harmi vaan, että ehdin jo kotona käymään suihkussa. No niin, tuulen nopea teleporttas meidät Nurmiselle. Aivan mieletön palvelu. Mennään kattelee. Huomenta! Huomenta! Meneekö kivasti? Tosi jees. Nyt jos olettaa tämän muotonetti, jos joku vastaa. Sais sen vielä. Soita Jannelle, katsotaan, onko se. Onkohan sitä aikaa herjassa. Se on hirveästi kaljaa juoda. Meillä on vähän semmoista sikäytä, nyt jos se Mikko tulee. Huomenta. Oot siimas? Ihan. Onks sul astemittaa sen? Sä? Kumpiin? Kahden talouksen? Niin. Mitä? Kyllä. Sinneks onko? Lainaat sä? Kun mä oon tässä Nurmisen tallin kasoillaan tuon L-sää, että kuvaillaan vähän. Kasaushommiin sanoi, että silloin hukas. Onks se jotain sen mälkeen? Joo. Ei mä tuun noutamaan. Katsotaan. Jes, kiva. Moi. Mitta, systeemi, kannenpolttien kiristykset hukassa. Mutta herra Bruman, Janne Åkerman, meidän pelastaja, on tallilla. Sillä on sellainen, joten teleporttaan itseni sinne hakemaan astelevy. Nyt saavuttiin vuorostaan Åkermanin Jannen tallille. Päivä. Aste mitta. Kuis sulti? No vittu paremminkin mennyt. Fordia jo ennen rassa. Fordin moottori. Tänään vesillä. Tänään soudella. Sekin on mahdollista. Joo. Siinä. Ei mikään kaunis, mutta toimi. Se riittää, että se toimi. Hmm. 90 astetta nyt olisi mennyt suunnilleen tolleen lonkaltakin. Niin lonkaltakin. Lonkaltakin, mutta 70 astetta on hankalaa. Niin, joo, on se vähän. Tuo kannattaa melkein sitten, kun tämä vitu sorvihan tarkoitettu, että se kiilataan johonkin, mutta kannattaa joo. Silleen, että joku pitää tyyliä sitä. Kyllä tämä aina kanittaa, sitten tämä pyörii tyhjää tuonne. Okay. Niin, sitten kun jo, niin kun olevina on hyvä vääntökohta, niin joku pitää vähän tuossa sarvesta kietoa, niin kääntyy. Selvä. Sit se tuonne. Asia kyllä. Näillä mennä. Back to Nurminen. Astelle, kiitos Janne. Ystävällisyydestä. Näytäkää.
Varaa. Ei, se on ihan hyvä. Mä niin, mä en ole kahvia tuo. Hei, hörpätään kahvit nyt ekan. Vai? Sekä. Ei ne karhukka koko ajan riaa. Ei niin. Ja syö välipuolukkoa. Joo. Vähän on niinku jo toisella puolella männät paikalle ja täällä on jo, mä laitoin yhden männän. Männän renkaat mä oon viivannut jo. Mä oon periaatteessa tästä. Näyttää voin ottaa yhden männän renkaan tästä pois. Ja... männän renkaathan tota... on näissä... niin kuin, niin se ei ole katkosvälyksiä ollenkaan käytännössä, sit vaan mäntä tolleen suoraan ja joo. Sit rakotulki, millä nyt halutaan milläkin tota, välyksellä ja sit vaan kun ollaan mitattu se, niin sit kokeillaan vaan se välys, että se on oikea. Ja... joo. Sit tässä on tämmönen viila, millä sen pystyy viilaamaan, laitat sen tohon ja tää kuuluu se mun kampi, mut mä käytän porakonetta ja sit tosta ei vaan... niin. Mä tein tässä vähän alustavia töitä, niin ei me ihan joo. Niin kauan aikaa näitä rakentelus näissä. Ja jokainen pystyy on siis käyty männät renkaat niinku läpi niinku, tavallaan niinku henkilökohtaisesti. Kyllä. Oh, tuntuvapaa. Kiitos. Tänne kahvithan me juotiinkin jo. Niin. Joo, ei, sit, ei siis. Ei, mä sanoin, että moni ei edes tiedä tätä. Et mä en oikein mainosta. Vanhemmista. Niin siis ja ylipäätään, kun mä en niin hirveästi tätä pidä syntymäpäivää. Mä oon käyttänyt HP:llä öljyä tässä, tää on aika semmos niinku limasta, niin se ei lähde pois. Joo. Niinku tää on ihan siis silleen niinku, just kun männän renkaatkin pudistelee paikalle ja tolla, niin se on tohon kun vähän laittaa, niin, oho, niin se menee liukuun paremmin. Joo. Niinkö? Oliko sulla kova kiire? Okei. Okay. Haluatko sä hakea sen aku? Aku? Niin. Niin. Sinne se sujahti. Näkyykö sinne? Isi äiti. Nyt vähän rasvaa puutteihin kuule, ei tarraa kiinni. Arpin momentti ei pidä paikkaansa, jos ei tota laita rasvaa. Joo, mä oon kuullut joskus ton sama. Se jää aika löysäks meinaa se, joo. Kun se, siinä on tota, sitä kitkaa tulee niin. Kyllä. Pitää noudattaa ohje. Joo. Otetaan iskupituus ylös, kato, niin sit tiedetään, pystyy laskemaan tarkat purkkeet. Kiva, joka vuosi tulee jotain muuta. Meillä nyt onneksi on vanha katsastuskortti. Nyt kun rupeat rakentamaan uuden kilpurin, niin se on jo taas niinku helvetisti erilainen kuin mitä vaikka meillä. Okei, okay, joo. Aika paljon tällaista. Tässä oli alustavia, mä tein, kun meillä meni vähän aikataulut vähän aina ristiin rastiin. Niin mä vedin jo kampiakseli ja rungot käytännössä valmiiksi tänne jo tossa noin 2-3 iltaa sitten, en nyt muista mun. Ja sitten eilen kasailin tonne öljypumput ja jakopään tonne väliin, siinä tuli toi, oliko se nyt, Mellingin öljypumppu tuli sinne, että nyt siinä on niinku periaatteessa siinä on öljypaine on 15 peiä siitä enemmän mitä vakiona. Joo. On siinä. Et siinä on vielä, sinne pystyy vielä vaihtamaan tonne, jos haluaa, niin tonne sisään vaihtaa yhden jousen, niin sitten sinne saadaan vielä vähän lisää, jos haluaa. Että... sitä me mietittiin tuossa eilen, että taas me nyt samalla öljylehdellä. Joo, siis kun mä, se oli Nikonkaan vähän puhe, että kerran se tota,
te vaihdatte usein öljy, niin mä en lähtis tot niinku vetää tot reismallin öljy, mitä mä vedän, kun se maksaa niin vitsisti se. Se on käytännössä 160 öljynvaihto. Niin joo. Mehän niin, vaihdetaan joka kisan niin jälkeen. Siis just sillä. Niin sitten tavallaan se ei tämmöisessä, mä en tiedä, täytyy, mä voin tänään itse asiassa vähän kysästä tosta, että jos sinne laittaa jonkun lisäaineen sekä, että nyt paljon semmonen joku, jos olis hyvä. Joo. Kun tässä ei oo, se on pikkusen isommat laakerivälykset kuin vakion, mut ei siis ihan snadisti, että se on niinku silleen, että mut mä en lähtis ajaa millään ihan hipo jäykällä öljyllä. Niin. Me ollaan ajettu Mobil 1 ESP 530. Joo, kun näitähän suositellaan ajassa just 530, se käytännössä ei oo niinku, mä voin tosta tänään vielä sen verran kysästä ja tutkasta sitä asiaa, niin sit saa ainakin sit on niinku, ei oo sen puoleen mitään. Joo, siit loisken levy sinne ja osien toimitus on aina vähän ollut hankala. Itse asiassa olisiko se ollut muuten, no kohta voidaan katsoa vähän noita kantta, mutta kansia tuli, olisiko ollut keskiviikkona, tuli viimeiset osat. Okay. Jos se väärin, jos se ei ole väärin, mutta ihan tässä, ihan loppuviikkoa se oli. Joo. Tuli. On tuplavena jousina. Sitten on tää alkuperäinen malli, mikä on ollut täällä ja tässä on alkuperäinen ohjuurikumi, niin tämähän on tämmönen iso ja plop, tämmönen niin kuin mikä tulee. No tämähän ei käykään näitten kanssa, sehän... Tai itse asiassa mä tämän tiesinkin, mutta mä ymmärsin, että se mistä tuli, niin että ne, se olisi sen verran... No, ajatuskatkos ja virheitä, kun monta hommaa tekee saman aikaan, niin... Nyt piti sitten kato hommata semmonen tämmönen prikka, mikä tulee niin kuin tämän tilalle, ettei tää kalva tänne pohjaa niin kuin tätä alumiinia paskaksi, että tää tulee tää rikka tänne, näin. Ja sit siihen tulee ohjurinkumi tuolta erikseen tohon. Ja se niin kuin on, tää on alkuperäinen ja se ei tosin tuplajousien kanssa ei käy. Joo. Et se on. Venttiilit paremmin mukana. Joo ja sitten, joo. Et se on, nyt voi periaatteessa kierrättää vähän. Niin kuin jos haluaa, taikka varmaan Niko haluaakin vähän. Ja pysyy venttiilit mukana. Kyllä. Se on pohjassa. Mennä paikalleen. Sitten tuli titaani retainerit. Ne on ainakin kestävät. Tai pitäisi olla kestävät. Toki mulla on käynyt silleen, että mulla on kans titaani retainerit, niin ihan ekan kerran, kun sain mosan kasaa ja jostain syystä, niin oli kiila lentänyt tuolta pois ja venttiili alas ja sit sille kävikin hassusti. Siellä tulee vähän rumua sitten. Se on nyt se. Kävi sitten tälleen näin. Tuli tämmönen ässä. Siitä tuli ässä sitten. Kertalaakista. No, opitaan näistä. Ja. Kyllä. Niin se lyö siinä yhden kerran ylös ja sitten se oli sieltä. Joo. Säilyks mäntää hieman? Joo. Tuli siinä pikkuinen lommo, mutta mä en oo niin... Se on mun oma moottori ja mä vähän aina rakentelen, teen vähän eri lailla, niin se ei mua haita. Haitannut mitään, että... Ai niin, olihan me, kävihän meidän semmonenkin juttu, että meillä tuli väärä jakopääkin tässä. Ai tuli? Joo. Ei niinku... Oot niin paljon kuitenkin sitten... Tähän on niinku muuttunut älä ei kolme. Ei ikään kuin si tähän on niinku periaatteessa et voi olla niinku onks niinku kolme eri mallista jakopää. Joo. Ni niin, sieltä sit no ei se onneksi oli oikeesti kuitenkin. Joo. Siin se on. Joo. Nyt se on. Kansityö on ajanut sen silpaseksi siitä.
Siit se lähtee kuule. Ei ole nyt ihan helpoa, mutta tämä meidän juttu. Portin moottoria joutuu kasaan. Paremminkin vois mennä. Niin joo. Mä kävin ihan yksin kaupassa. Mä ostin ihan noin kaikki, ihan yksin. Mä vähän laitan tänne nyt öljyä, siis ihan niinku, en mä... Vähän. Niin siis. Oli mä kaiken öljyroppukin. Täytyy vähän kääntää muuten vinoa. Sitä kauaa käyttää varmaan näillä öljyillä. Tai siis, no, siis ei se niinku sille, että käyttää jonkun lämpöiseksi paitaa. Niin joo joo. Aina jää vähän paskaa. Ei niin puhtaa, että ei pysty paineilmalla puhaltelemaan. Niko tikkaa lapsesta ja sen omat lapset on kanssa mukana, niin sit se on ollut meidän tiimisellä juttu. Joo. Ja varit on aina, niin... Tässähän sinne tulee tällaista niin ottaa ne huomioon ja jakaa tarroja ja nimmareja. Joo, joo, se vaikuttaa paljon. Joo, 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 joo. Ja sitten on omat lapset, kun siinä tulee vielä helpommin. Ne. Joo, uskaltaa moni lapsi tulla siihen niin vähän jutulle näin. No mulla tuli joskus hallille, mulla oli kato se nostoomi auki, jotain touhusen siinä ja kilpurit oli kato näkyvillä, niin jotain näet tällaisia 10-12-vuotiaat nappulaa. Tuli paljon fillarin kato ohi siitä. Sivusilmällä näin ja kuulin, kun ne jotain kato supatteli ja polkkeli. Muutaman kerran on jo siitä ohitte ja aina jäin kato jonnekin kyttämään. Vähän kattelee, että ne kattelee, ei uskalla tulla. Niin, mä menen sen ovelle ja morjes pojat, että haluatteko tulla sisällä käymään? Jätkin tippui leukakaton maahan ja ei vitsi. Ja sit mä otin, kato sinne, laitoin jätkät kilpurin kyytiin istumaan ja saa kuvata siinä vähän kännykällä videoa ja ottaa kuvia ja annoin tarrat niille, niin varmaan muistaa ikuisesti. Joo. Kyllä se on. Ensimmäinen kansi nyt. Maalamia. Tuonne joudutaan kasaamaan tuon meidän hallille, kun ei ole noita tynäjä tälle puolelle. Vielä ne on tuolla meidän hallilla. Kohtaa tää voi olla. Muistaaks se? Ei
Tää ei täsmää tonnekka. Tää ei täsmää tonnekka. Ja sit jos sen tähän laittaa, niin ei se kyllä tossakaan. Kun nyt se on niinku pitäis olla yläpuolella kohdassa. Mm. Ja kun tamperi ei mene kuin yhdessä kohtaa paikalle. Olisiko mennä pyörittämään jotain moottoria? Mikä toi? Joku... Tää on YKK-merkki. Niin. Se voi olla kyllä. Damperi on varmasti... Se on ihan tossa muuten. Se voi muuten tulla tohon noin. Joo. Mutta onko se nyt muuttunut yllä? Ei, ei se pysty muuttumaan. Joo, se on muuten kuuluu siihen. Joo, mutta siinä on vähän semmonen... Siinähän on semmonen haitari. Joo. Hyvää sunnuntai-aamua. Tänään eletään lauantaita ja meillä on viikon päästä Turussa SM-kauden avaus. Vihdoinkin koronarajoitukset helpottuu ja päästään ajamaan kilpaa. Elikkä mä tulin nyt tänne Nurmiselle, joka rakentaa tätä LS:ää, laittaa kasaan. Niin käydäs katsoa vähän, minkälainen meininki on, missä vaiheessa hommat on. Just noin. Hyvä. Työntääkö isi? Okei. Okay. No niin. Morjesta. Mikäs meillä on täällä tilanne? Onks meillä katastrofi vai? Ei, kai meillä on ihan hyvä tilanne. Ei, meillä täytyy vähän katsoa kuvia, että miten meillä on ollut kaapelit. Ei mitään muuta hätää. Elikkä tää on nyt nipussa. Se on paitsi täältä puuttuu tönärit tältä puolelta. Ne laitetaan teidän hallin. Alright. Ja keinuvipat. Mikäs niin oliko siellä jotain antureita Pitääks ne uusia? Joo, vesianturi on. Mites öljy? Ja öljypaineanturi. Nää injektorit ilmeisesti hakee niitä. Joo, joo, se on niinku... Se oli aika märkä se... Siellä on se, missä on tuo... Niinku siirtojalka tavallaan tai sieltä, niin siellä on se... Niin se on ollut märkä se koko jalka. Niin se on vuotanut. Niin se on vuotanut sieltä varmaan ajan kanssa. Ja nyt niinku... Huomasin tossa, että sehän pyörii se, niinku se sähkölinja siinä ympäri, niin se varmaan... Täältä. Mikäs tässä on to-do-lista nyt sitten? Eikö tämän kuulukin jo tällä? Ei, kun sen pitää olla kiintää. Mikäs tässä on to-do-lista nyt niin kuin seuraavaksi sitten? Missä vaiheessa me nyt niin kuin ollaan? No nythän me on käytännössä, moottorihan on melkein kasattu takaa, puuttuu enää tuo yksi koppa ja stepa. Ja se on tossa noin, mutta ei pysty asentamaan ennen kuin ottaa tämän pukis pois tuohon. Joo. Sitten olisi moottori käytännössä kasattu kokonaan. Eli viedäänkö me se sitten? Sitten me viiä se sinne hallille tätä. Onko meillä mitään kulkupeliä? On meillä tossa tommonen herkkupeli, millä on oikein mukava kuljettaa kaikkea. Päästään nopeasti moottori perille. Joo. Et katsotaan se varmaan, nähdään vähän ajan päästä. Mihin me istutetaan se? Mites niin mä kattelin tossa sosiaalista mediasta, että sä oot käynyt vähän kiihdyttelemään tuolla Malmilla. Mites se meni? Joo, meni itse asiassa ihan kohtuu hyvin, että aluksi oli vähän ongelmia boost cutinkaan, kun se oli ehkä vähän liian alhaalla, mutta autopaine teki jotain ihme piikkiä, en tiedä minkä takia, mutta sitten se rupesi siitä rokkaamaan vähän. Eli voititte sen? Joo, tuli blacklistin ykkönen. Minkälaisen ajoilla? No eka oli joku, se missä se sammui itse, tai veti 3 kertaa tehot veros pois, niin 10-7. Sitten sen jälkeen vähän muutettiin. Niin sitten myös laitettiin sitä pikkusen ahtopainetta lisää, kun me lähdettiin aika pienillä. Niin sitten olisiko ollut joku 10 karkeasti. Sitten ajettiin sen jälkeen haastevetoja, niin 9-5-7 ja 9-5-4 jäi parhaimmassa. Niin, eli ihan. Joo, ihan se on vähän huono, kun ei loppunopeutta, ei saatu vikaa vetoa ollenkaan. Se oli toka vikas vedossa 2-3-3. Okay. Ei tiedä, mikä oli viimeisessä. Ei ollut näkyy mukaan tai päällä, niin ei nähnyt sitten sen mukaan. Se oli aika makea fiilis, kun tuli sit, kun heti tajus siinä vikas vedossa, että no harmi vaan, kun Tomi otti punavallon, mutta ei se niinku silleen vaikuttanut. Mutta se oma suoritus. Oma suoritus, joo. Niin ei se, niinku se ei vaikuttanut siihen periaatteessa mitenkään siihen, että aikahan meillä oli huomattavasti parempi, vaikka se niinku, kivaa oli. Että olisi tullut ihan ajamallakin sitten. Joo, ajamalla. Ois. Mutta se on. Toki Tomilla on kova auto, vapari ja mulla on turpo, niin se ei se ehkä paini samassa luokassa. Mä kattelin, että se ei nyt enää niin jannu se lähössä, että se
lähti aika balanssissa. Mitä te teitte sitten sillä alustalla? No itse asiassa mehän perjantaina säädettiin ekaisin tauraaskulmat, sitten me Vihisen Mikon kanssa vähän säädettiin alustaa siitä ja sitten siitä kun saatiin se alusta aika kivasti säädetty ja semmoinen sen niin kuin tietokoneelle se alusta tavallaan sen korkeus ja ne mitkä ne nelilinkin tangot säädetään, niin me saatiin sen perusteella aika kivasti. Laitoitteko te johonkin lisäpainoa vai ihan pelkästään? Niin on mulla siis, kun me vaakattiin sen, niin mä laitoin sinne, laitoinko mä 50 kiloa lisäpainoa vai? Minkälaisia painoja sä ihan konkreettisesti laitoit? Sinne? Ihan semmosia teräslevyjä niinku. Niin, niin. Ja sillä joo, sinne. Et saa vähän takaksille painoa, kun se on, malmihan on tosi liukas niinku niin. Radalta. Kun nyt sillä saatiin käytännössä etuakseli ja takaakseli paino 50-50, että se on niin kuin silleen. Että se on. Eli nyt meidän tänään pitäisi saada toi moottori sinne keulille ja ostaa sitten viikolla puuttuvat osat mitä on. Ja tosiaan viikolla se pitää myös penkittää ja perjantaina se pitää olla jo sitten testikunnossa tuolla Turun Artukaisissa, mikä on tosiaan SM-kauden aloitus. Haluatko mennä siitä? Joo. No, pääsikö kiipeä siitä? Ei. Kokeileksi? Joo. No et ihan pääsi. Nostaako isi? Joo. No niin. Haluatko mennä trampoliin? Joo. Mä tää kengät pois. Onko meillä kiireneellä? Joo. Onko? Minne meillä on kiire? Joo, kiituu. Minne? Kiituu. Kirjuu. Kirjuu. Onko meillä kiire laittaa moottori paikalle? Joo. No on. Mikä sun nimi on? Niklas. Laske se, kun Niklas hyppää. Joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vähän aikaa, isi työntää. Ota tästä kiinni. Piip, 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 piip. Sitten eteenpäin. Piip, piip. Hei hei! Hommat on siinä mallilla, että Neela menee äitin luokse ja me ruvetaan rakentelemaan sitten tuota konetta, niin sitten kun Toni on valmis, niin tuo sen moottorin sitten hallille. Niin. Eli mä käyn viemässä Neelan äitille. Apua! Metkä äitin luokse? Joo. Sanoksä kaikille hei hei? Hei! Hei hei! Vilkotaksä hei hei? Neela on mennyt äidilleensä ja Toni sanoi, että tulee tähän ABC:lle, niin lähdetään tästä sitten viemään moottoria siinä hallille. Käydään ensin syömässä ja tästä sitten porukan lähdetään. Joo, sieltähän Toni tulee. Joo, kai se voi noinkin tulla se moottori tyylillä. Kova. Mun palaa vähän kaasua, jos se niinku lähtis, niinku, että se halus vaan mennä sivuttaa. Oliko siis toi tarve tuloittamaan? Niin siis joo. Se niinku, ei se antanut kääntää niinku sit suoraan, se meni koko ajan vaan vähän vihoin. No. Sä tulit sellaisen. Mä tulin tämmöisellä. Moottori, mutta saa nähdä, kuinka me sataa vettä niin paljon.
yksi renki. Hyvä ruoka, parempi mieli vai mitä Sami? Kyllä. Mitäs me sitten tehdään? Iso mies kiittää. Jes. Lähdetäänkö me hallille? Nostetaanko me keulille se milloin? No siitä en tiedä. Mennäänkö me ensi perjantain kisoihin? Eiku lauantai? Kuvellaanhan tota, kun tyylillä viedään moottori. Se vähän kärryää pahaa. Kyllä se painojakauman takia, niin mitä se on kyllä? Perhe auta. Voi niitä moottoreita näinkin kuljettaa. No, kerrotaan nyt vielä, että mitä kaikkea tällä moottorilla nyt tehtiin, eli tämä nyt tuli tähän, niin mitä tässä on nyt sitten? Mitä tässä on nyt sitten tehty tähän? Tähän on tehty. No, tämä on purettu kokonaan osiksi, koneistettu niin kuin männät ja kannet. Niin kuin tuo porattu ja sitten tota sisuskaluun tuli uudet männät, veivit, kaikki laakerit, nokka-akseli. Millä nostolla se oli se nokka-akseli, muistaaks? No nythän mä en muista, kun se mun piti ottaa vielä valokuva siitä ja se on siellä kotona siinä. Vähän jyrkempi. Joo, se on vähän jyrkempi kuin vakio, että saa vähän lisää nostoa, että kun saatais aavistuksen lisää tehoa. Ja sitten kun mä vähän kuulin, että sä olit tilannut samanlaisenkin hihnapyörän, niin se pääsis sitten hei, ehkä tota. No sit sinne tuli uudet noin nostajat ja sitten tupla venajouset, kun tässähän oli venajousi yksi mennyt poikkikin. Mihin nämä venajouset nyt sitten, niin kun, mihin ne vaikuttaa nyt, että niin siinä uudet? Niin siis ne on jäykemmät, niin se ei rupea leijumaan niin herkästi. Sit, kun sä kierrätät moottoria enemmän, niin... Eli nyt pystyy kierrättämään. Joo. Niin mikäs me pidettäisiin semmosena niin kun kierrosalueena, mitä tässä nyt on? No. Kannattaisi järkevästi ottaa. No siis järkevästi... Sehän olisi hyvä, jos tätä pystyisi ajaa jollain 5,5–6,000 niin kuin se on niin kuin tätä moottoria. Hirveen vähän. Siis se on vähän, mutta kuitenkin sä huomaat sen, kun sä saat sen nahtimen siihen, kun se on kuitenkin ruuviahdin, kun se on niin kuin alhaalta vetävä ahdin. Niin se on, mutta pystyy menee myös niin kuin sinne 7,5. Niin mä en ehkä 7,5 olisi paljon ylempää kävisi koskaan. No mulla on mielessä semmoinen luku kuin 6800, niin olisiko se semmoinen on se, hyvä, joo, hyvä sitä voi käyttää, mutta se voi myös käyttää työlukuna niin joo, mutta sitä voi myös käyttää siellä korkeammalla, jos tarvii, mutta siellä ei kannata pitää siis sitä, niin kuin, kun aina se sitten vähentää moottorin ikää. Mutta nyt taas niinku rakennettu silleen, että pitäisi riittää tuossa niinku 6 000 paikkeilla niinku kierrokset. Että juu, kyllä. Katsotaan, kyllä. Miten tota... Joo. Mä uskon, että on käyttäytyy hiukan eri lailla kuin
aikaisemmin. Elikkä mitkä ne on nyt, mitä sä... Mä laitan keinuvippoja. Nää on niitä keinuvippoja. Joo. Tänne mä itseasiassa... Nyt tässä tuli sen verran... Tuli vähän taas hätämäntää meille, niin me jouduttiin nyt laittaa nää ei niin suositut palloset, mutta nyt mä tiedän mikä mitta meillä on, kun meillä varmaan mä en voi tilaa ennen kuin mä tiedän ihan varmasti, mutta tämmöset oli Nikolla ihan uudet hyllyssä, laitetaan sinne ja sitten tätä vaihdetaan, kun mä saan uudet. Elikkä sieltä on niinku tulos jossain. Joo, siis mä en ole vielä tilannut niitä, kun mä tänään tosissaan, kun ollaan kasattu tää moottori tähän malliin, niin... Niin vasta... nyt saa sen mitan. Että... Niin mä pääsen sen mukaan tilaan, että ne tulee sieltä varmaan ehkä viikossa kahdessa, mutta nyt se pääsee ajaa sen yhden kisan ainakin. Elikkä nyt noja ei ole muuta kuin kannet irti ja noi rivut irti ja... Joo, rivut irti ja tönärit pois ja uudet tönärit tilaa, se on nopea. Niin joo, se on ihan... Näitähän yksi kollega vaihtaa monesti. Oltiin ajettiin jopa Kauhavalle, se ajoi sen pikapin sinne Kauhavalle asti. Blacklit suutouttiin 2 vuotta sitten, kun tästä on vain jopa 3 vuotta. Niin sillä meni keinuvippa ja tönäri poikki siinä ajais, kun se meni sinne. Mm. Et sehän vaihtaa vaikka tien päällä osat, jos tarvii. Missä momentissa noi on? Nää on no 28. Newtonia käytännössä. Tämä on pitkään se erilaista rakentamista, mitä on noi Japanian moottorit. Tuntuu, että siinä pitää olla niinku... Tämä on tosi helppoa, kun, tää on niinku, kun ei tarvitse käytännössä, kun kiristysjärjestyksessä näissä ei ole mitään merkitystä, kun nämä on yksittäisiä. Niin. Joo, mutta tosin on amerikkalaisetkin niitä, että missä ne on yhdessä tangossa, mutta tää on aika paljon parempi. Jos tämmönen hajoo yksi, näähän on kestäviä siis, mutta... Niin, mutta ei tarvii kaikkia vaikka. Niin ei tarvitse, joo, eikä tarvitse, sä saat ostettua vaikka yhden tämmösen sitten tänne väliin. Niin. Ja se on helppo nimenomaan tien päällä vaihtaa, jos tarvii. Lauantai, kello 11. Hommat nyt on tällä mallilla ja... Ja. Hommat keskeytyy oikeastaan siihen, että asetelman pultti venynyt liikaa ja otetaan huomioon sitten uudella energialla tätä rakennetaan ja. Se olisi tasan viikkoaikaa. Tai no itse asiassa alle viikkoaikaa, kun Turussa startataan ja tilanne on tällä hetkellä tämä, että tilanne on tällä hetkellä tämä, että moottori on tossa, auto on tossa ja toivottavasti huomenna toi moottori löytää paikkansa tonne. Mä lähden nyt editoimaan näitä tämän päivän ja eilisen päivän videoita ja kun nämä tulee ulos huomenna sunnuntaina, tänään sunnuntaina, milloin sä katsotkaan tän, eli no sunnuntaina ja nähdään seuraavassa videossa. Ja kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon ja käyhän tykkäämässä tilaamassa kanava Tiibadaapa ja Finrifti. Finriftiä, niin käykää seuraamassa Instagramissa ja Facebookissa ja hei. Tämmösiä lippiksi. Ne on verkkokaupassa nyt. Joku soittaa mulle, kello on 11. Seuraava video, moi moi! Moro!